Going maybe. Where's Seal? Boss. No. I will get like. Garage. Menikö se punaisen taa vai? Joo, siellä on yksi. Mä luotan. Hyvä. Rasmi on tuossa siellä. Siinä on heti siinä aulassa, ei mikä toi joku siinä tallissa, mikä päällä, siitä rikoilussa. Ei vittu. Vittu kun se tuli sieltä just saatana. Mitä me tehdään? En mä oikein tiedä. Rushia alle vaan. Ois aika vapaa varmaan. Metsää tässä. Ja ei se. Lautani jää täysin. Pelas uudestaan. Sori. Kyllä mä jotain dinkkasin. Minua. Sori. Все. Мне кажется, да, давай посмотрим. Vai mene pois, nyt alkaa tapahtua. Mid. Ух ты. Coming to wait. You know. Bomb Gabe. Red room. Red room. Cave 2. Oh, nice. That was in red room. Eli vika tulee vedestä vai sitten Joo, vesi. Au. Jätä nyt leija Avara muillekin. No ottakaa, kun minua osuttiin päähän. Oho. Sitten Ei kun mä mitään nyt. Sitten kun mä yritin ampua sitä, niin Mitä vittua? Mitä vittua? ei se ole hyvä pommi. Onko sillä koodit vai mitkä sun laukus ei löydä sitä? Ei tunnu hyvä. Mä olin ihan valois. Au ihan ilmanen. Se on siinä ylhälapsis, mut pommi on siellä. Voi vitu saatana. Mä en voinut, mä jäin jumiseen kulmaan, kun ne Antaa puski etu siellä pommaa. tämpäin siellä. Viikatkaa nyt ennen kuin sen tulee lisää, se on siellä ylhäällä. Meni telkkariin. Eikö pistä? Aika mukavaa. No helvet, en mä tiedä mistä päin se rupes ampumaan vittu. Kään nyt ympäri ja aloit spreijaamaan vaan Nikkoa. Rupes vittu kun peli. Ei saa ampua omia. Ei saa ampua. Ei vittu. Elä. Tässä yksi juuri sinne metaroituksessa. Et sä silloin just tule siitä. Hyvä yritys. Ai se kuoli. 43 olin tehnyt. Hyvä tuli oli.
Oi vittu. Ei, Ei jumalauta! jäi, ja yksi on vielä siellä pihalla. Se on siinä punaisella Noniin, niin se on kuin vika. siilon puolella. On jo. Valotan A. No nyt tarvitsisi Minsku mennä. Älä nyt hätäile siellä. Mikä kiire on? A. 1 HP. Se riittää. Meni vähän Saaks tiukille. Nyt ois ollut aika näppiä tossa kun järkkänen puoli. Käyn polttaa tuon hutin ja... Siinä niitä kyllä. Huttiin tuli 1. Vasen kulma taas. Huttiin toinen. Hutista ja 1. Minun. Elää koske. Missä se on? Se on mainis. Nonin Niko. Noin. Mä nautin. Or AB. Ram. Tulee ventti. Ukko. No kun se ei ottanut sitä puukkoa. Yhden kerran osuttu siihen. Ja savun takana. Ota tää savu hälvenää, mulla on kitit. Nice. Mitä vittua?